No niin, joten heippa YouTube. Ollaan tässä toimistolla, ollaan tällä kertaa ja tällä kertaa on tämmönen haaste, jossa me juodaan tämmönen salsatastitetta. Mutta oliko se nimi salsatastitetta? Joo. Salsatastitetta mediumia juodaan ja tämmönen noin litra oluttuopillinen verran tämmöisessä Lapin tuulta lasissa. Olisi tarkoitus sitten vetästä tonne naamariin. Naamariin. Ja tänään taitaa ryötä tää video tässä. Tässä näin ja nyt aion onnistua tänään. Tänään on jo tullut se mun Pepsi-juontivideo, jossa mä sen tein. Mutta vielä tiro yhteyttä ja hapottaa se. Mutta tosiaan tästä näin vaan. Puolilasillista menny jo. Harmi, että nämä saltatastit, että ei ole semmoista ihan hiottua, semmoista niinku poppamies, jota taitti on silputtu niin pienet, mitä olla vaan ja voi. Niin silloin taas helpompi juotu tulee tätä tomaatinpalat suuhun ja täyttä. Okei, vielä vähän. Että No niin, voin näette, sinne meni tommoseen noin, onko se tota litraa vai puoli litraa? Joo, kumpia. No niin, sinne nyt meni tommoseen litraan verran, meni salsatastit, että siitä vaan toteudu. Joo. Mutta ei joutu pystyä tätä juomaan.
vähän haastava juoksu, että tuo ei ole niin hienonnettua, mitä ne poppaamia, mutta se on tämmönen ja meillä on tosiaan tuoppi tyhjä ja noin reilut 5 minuuttia meni juomisessa. Otei, se olisi näihin tuvi ja tunnemmin täältä. Kertota, mitä tyttö sitten, oli tuo hyvä video, että me jatketaan täällä toimistolla iltaa, katsotaan, ei vielä tiedä, mutta kuitenkin nähdään seuraavalla videolla, se on moro.